Se on vaan hyväksyttävä se tosiasia, että täällä ei ole muuten sitä kumitattia, mutta no sitä ei ole hyväksyä kenenkään. Mutta ei me saadaan ikään tehtyä täällä tallissa mitään, kun otetaan keskittymään vaan tähän kuvaamiseen. Sometimes when it comes to budget, you can't budget. Vroom, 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 suka. Cargo, vroom, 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 suka. No? Mitä me ollaan nyt tekemässä? Kiristellään pultteja. Ainakin alkuun. Kyllä sä äsken löysäsit. No joo. Mutta tarkoitus on kumminkin enemmän kiristelläkin. Perus jutut ennen ratapäiviä, että katsotaan vähän, että autossa on kaikki kiinni ja yleensä ne kotona on kiinni, mutta sitten kun sille on kierros ajettu, niin ei oo kiinni. Ehkä parit nivelet voitais vaihdella. Sittenhän olisi tarkoitus vaihtaa tämä apumiehen penkki. Kun se on vielä lainapenkki, mutta meillä olisi omakin. Kauppias varmaan tunnistaa itsensä sitten kyllä. Saatiin vähän leveämpi penkki huokealla hinnalla, niin vähän se oli verhoilut revennyt, mutta ei ole enää. Nyt se lähti. Oh yeah. Niin, oliko sulla täällä joku projekti? No vähän se. Tällaisia niveläyriäisiä vähän vaihdellaan. Saadaan vähän klappia pois täältä. Näissä on jäänyt Weissfabin tehtaalla vaan ne tarrat pois näistä. Että laitetaanko tännekin rasvaa kumminkin? Niin, ja nämähän on Weissfabin Suomenhaaran tekemät. Suomessa valmistettu. Kurejoella. Joo. Oi Honkajoki. Se on kyllä hirvittävän hieno rata. Siellähän oli aika kovia nimiä vastassa. Joo, kaikki ei ole vielä julkaistukaan. Toiset ilmoittautuu vähän eri nimillä kuin. Niin. No, käydään nyt taas vähän räpiköimässä. Mitä vaan rupesit tekemään? Kaikki selviää ajalla. Olipas täällä pimeää. Saatiin penkki sinne. Kaikki mun hyvät ajatukset kerkeää valumaan mun päästä pois tässä ajassa. Mutta täällä kuolemassa on kumminkin internetti. No. Miten se nyt ottaa? Joo, tämän saa poistaa, kun tämä on ladannut. Tämä on vanha versio. Haluaisitko sä kertoa, mitä tuolle perälle tapahtui Kaanaassa? No mä en tiedä, haluanko mä kertoa. Se 3 kertaa ajettiin betoniseinään, niin se vähän osoitti eri suuntaan mitä lähtiessä. Mutta kyllä se ketjutalijaa totteli, että Niin, ajettiin se tuonne 2 koivun väliin koripenkkiin ja vetästiin suoraksi. joo, siitä tuli ihan hyvä. Tuli siitä. Mikä on homman nimi? Lähtis vähän näitä vehkeitä ruveta katselemaan varmaan valmiiksi.
Auto on pihalla. Joo, pois eestä, kun ei täällä mahdu mitään tekemään. Niin meillä viimeksi vaan tää iso jakari mukana vaan. 2 kappaletta oli. Jos mä otan 3 nyt tänne. Näillä pitää kumminkin huoltaa aina 2 autoa. Pistetään käyntiin Drift Madnessin historian ensimmäinen kilpailu. Mukava nähdä teidät näin runsaslukuisena ja kiitoksia heille ihmisille, joiden takia olen täällä, että sain kutsu. On mukava tehdä tämmöisiä tavallaan historiallisia lähetyksiä. Joku se kerran on näissä hommissa ollut. Mun nimi on siis Leiska, Arto Leiska Leinonen. Ootte ehkä joskus näissä driftin kisoissa mun äänen kuullut ja Mersulla tulee Riku Mattinen. Hyvä leveä linja ihan radan reunoja käyttää he. Sitten 3, siitä sitten 4, sitten 5 klippiin. Linjalla kuokin sitten 6 klippi vähän jää vaille. Suoritus, jonkun verran korjauksia, mutta 72 pistettä, se oli ajolinjallisesti oikeinkin hyvä suoritus ja ei se tyylituomarikaan kaikkein ilkeimmällä päällä ollut. Ihan ok suoritus Riku Mattiselta, 72 pistettä ja Terve! Hei vaan. Missä sä oot? Mä oon täällä Honkajoella. Oot säkin. Joo, torstaina tultiin ja oikeastaan varikko laitettiin pystyyn tänne, täällä 2 auton voimin ollaan ja perjantai-päivä. Hyvää aikaa reenata ja puolikierrosta aika lailla pääsin ajamaan ja sitten
puristukset putos yhdestä sylinteristä ja otettiin kansi pois sitten, kun selvitettiin, että se on todennäköisesti venttiileissä vikaa ja siellä oli jotakin kakkaa seetilautasen ja venttiilin välissä ja ei muuta kuin vähän aikaa mietittiin, että mitä tehdään ja Järvenpään Teemu sitten sanoi, että sen pajalle saa tulla ja suuret kiitokset vielä tätäkin kautta. Niin lähdettiin kannen kanssa sinne ja käytiin vähän entraamassa, sitä läpättiin venttiilit siitä ja saatiin pitämään ne ja sitten takaisin ja kasattiin illalla täällä sitten autoja. Herettiin käydä ajamassa muutama metri. Joo, eserötäks. Niin ja todettiin, että repää. Joo. Eli ei viisastuttu ihan hirveästi, mutta tuli vähän niinku uusi ongelma. Ja tänään sitten aamulla rata aukesi kello 10 ja meillä oli ohjaajakokous kello 11, niin siinä oli semmonen vajas tunti aikaa käydä kokeilemassa ja semmoista pätkimistä ja rötäämistä yläkierroksilla ja vähän voiman puutetta ja kierrosalueen puutetta. Mutta ei mitään, niillä mennään mitä on annettu ja mitä on käytettävissä. Ja ohjaajakokouksen jälkeen ei käyty ajamassa. Ehkä joku lokiveto yksi, mutta ei oikeastaan mitään. Ei kun no mä kävin sen ohjaajakokouksen aikana. Niin joo, huoltoporukka sillä kävi tuolla ajamassa. Mutta joo, sitten lajitteluihin ja vähän höntsäfiiliksellä täällä ollaan, ettei nyt ihan niin vakavissaan lähdetty kilpailemaan. Niin, että lähinnä nyt pitämään hauskaa ja nauttimaan. Ja ensimmäinen veto ihan ok pätkiä ja viimeiselle klipille ei päässyt ollenkaan, kun ei vaan ole voimaa mennä sinne. Niin 72 pistettä ja tuliko se tän sitten 9 sijaa, kun siitä tuli. Toinen veto meni omasta mielestä paremmin, mutta joku siinä sitten mättäsi ja siitä tuli 66 pistettä. Ja äsken käytiin sitten, kun kaavio alkoi, niin ensimmäinen pari ajo Piipon Teemua vastaan ja ensin itse eellä liidiveto ja pätki hirveästi, aivan älyttömästi ja ei toiminut sitäkään vähän mitä se on toiminut aamupäivällä tai eilen tai. Elikkä Riku Mattinen ja Teemu Piippo. Ja tuomaristo valmiina, lähtölupa annettu tuolle kaksikolle. Ja sieltä todellakin haetaan vastustajaa sitten Vehviläiselle top 16 vaiheeseen. Ja jälleen on vähän samaa. Marttinen hivenen karkaa kyllä Piipolta, mutta välimatka Entristä on pysynyt suhteellisen samana. Molemmilla maha ongelma tuossa. Mutta loppua kohden Piippo pääsee lähemmäksi. Eipä ollut erikoinen veto kummaltakaan. Näin vain. Ja no ihan ok liidi. Siihen nähden mitä oli tosiaan muuten tuo tekninen tilanne auton kanssa ja sitten chase-vetoa ja ajattelin sitten viivalla, että nyt pitää ajaa lähellä, jos meinaa jatkoon mennä ja heti entry haettiin lähelle ja oli vähän tommosessa uudemman mallin BMW:ssä, niin siinä oli vähän ehkä enemmän tuota vetopitoa. Ja sitten toisinpäin sama pari. Piippo edellä, Marttinen seuraa. Top 3 kakkonen. Ja Marttinen ajautuu ulos nyt Piippo, kun suorittaa suorituksensa loppuun. Niin Piippo menee jatkoon. Uskoisin. Ja näin. Taitaa homma olla täysin selvä. Homma on selvä. Tästä parista jatkoa Teemu Piippo. Ei aivan samaa vauhtia ei Mercedeksellä pystynyt ajamaan ensimmäistä kurvia ja takapyörä tippui raalta. Sepeli lenti ja sitten oikeastaan meni koko autokin se sepelille, mutta Piippo meni sitä jatkoon. Nyt varmaan haetaan vähän rallimakkaraa ja
Ja. Mennään kattelemaan kisoja. Seitsemänkymmentäyksi pistettä ja hän... Älä nyt jätä roikkuu. Noniin, hei! Mites meidän ne kisat oikein meni? Ihan normaalisti. Mitäs sä teit? No mä ajoin tuolla niinku pitää ja sitten mä sain tollasen.